Parsa ja pekoni on täydellinen makupari. Tuohon päällekö vielä lisää herkullisen murun pankojauhoista ja juustorasteesta, niin onhan tää aika hitti. Huuhtele parsat ja napsauta niistä puumainen kanta pois. Erottele pekoniviipaleet ja leikkaa ne pituussuunnassa kahtia ja kääri parsojen ympärille. Pekonin ei tarvitse peittää parsaa kokonaan, se saa olla tommonen spiraali. Hienonna persilja ja sekoita sen joukkoon pankojauhot, juustoraste ja mustapippuri. Paista pekonin kääritty parsat rapeiksi pannulla. Tän saattaa joutua tehdä kahdessa osassa, että kaikki mahtuu kunnolla pannulle. Ripottele pankojauho juustoseos parsojen päälle ja paista 200-asteisessa uunissa noin 10 minuuttia. Tähän ei varmaan tarvitse sanoa mitään.